Moikka ja oikein lämpimästi tervetuloa mukaan jakson pariin. Tässä lempeässä jaksossa me päästään tutustumaan vähän luontaishoitojen maailmaan. Nimittäin sain eilen suunnata polkuni pieneen hoitolaan Seinäjoella, Sopeva Oloon, ja siellä pääsin haastattelemaan ihanaa Nelimarkan Jenniä, jonka intohimo on hoitaa ja ohjata ihmisiä hyvinvointiin tämän refleksologian kautta. Ja tässä jaksossa me päästään sitten pureutumaan vähän syvemmälle tonne refleksologian saloihin ja niihin pieniin, mutta merkityksellisiin pisteisiin, jotka voi avata meille ihan uusia ovia meidän hyvinvoinnin parissa. Ja me keskusteltiin Jennin kanssa hänen suhteestaan refleksologiaan sekä asiakastyön että omien kokemusten kautta. Ja tämän avoimen jakson myötä me haluttiin lisätä tietoa refleksologiasta ja antaa sulle uusia näkökulmia sun hyvinvoinnin ylläpitämiseen ja parantamiseen. Kiteytettynä vielä, refleksologia on hoitoa, joka kuuntelee kehosi ainutlaatuista tarinaa. Mä oon Saarelan Hanna, tää on Alkemia Lux Lab ja oon siis paikassa Sopeva Olo ja haastateltava on Jenni Nelimarkka. Ei muuta kuin ihania kuunteluhetkiä. Palaillaan. Joo, eli mulla on täällä vieraana tänään Jenni Sopeva Olosta, refleksologi. Ja selvitetään Jennin kanssa, että mitä tämä refleksologia nyt ylipäänsä on ja miten sä olet päätynyt tämän pariin. Selvitetään. Kerroksä vaikka alkuun siitä, että mitä refleksologia ylipäänsä on? No refleksologia on koko kehon vyöhyketerapiaa, eli klassisen vyöhyketerapiaan nähden ainut ero on siinä se, että ei käsitellä pelkästään jalkaterää, vaan käsitellään heijasteita, eli sellaisia mini-ihmiskohtia kehosta. Ja ihmisen keho heijastuu pienenä ihmisenä ihan ympäri kehoa, löytyy kasvoista, päästä, korvista, kämmenistä, ihan ympäriinsä. Ja niitä sitten käsitellään painellen, hieroen ja pienillä puikoilla, jos tarve vaatii. Okei, joo, kyllä. No mitenkäs sitten tiedän, että toi refleksologia on ollut sulle tämmöinen niinku kutsumushomma. Mutta miten se sulle niinku valikoitu sitten, että sustahan olisi voinut tulla vaikka joku hieroja tai tavallinen vyöhyketerapeutti tai joku muu tämmöinen erikoisterapeutti, niin mistä tuli tämä refleksologia sitten? No ehkä vähän kurja sanoa näin tylsä vastaus, mutta täysin vahingossa. En tiennyt koko refleksologiasta yhtään mitään ennen taso 1, minkä suoritin korona-aikaan. Olikohan 21 vuonna? Muistaisin näin. Joo. Jos ei sitten mitään muuta saa, niin ainakin voi sitten hoitaa itseä ja miestä kotona, että voisi kokeilla. Joo. Sä löysit se itse jostain netistä vai? Joo, ihan tuli puolelle mainoksena vastaan Facebookissa. Vuoden verran mä varmaan ihmettelin sitä mainosta ja ajattelin, että no ehkä tähän täytyy nyt. Sä jäit sitä vähän sulattelemaan. Joo, kyllä se tuli siinä sillä lailla niin kuin monta kertaa aina vastaan ja mä ajattelin, että onpa mielenkiintoinen kyllä ja en googletellut sitä sen enempää ja sitten ajattelin, että no katsotaanpa minkälainen tämä on. Joo. Ja sitten kun kävi 1-tason, niin ei voinut olla menemättä 2-tasolle ja sitten en tiennyt, että koin sen kutsumuksena ennen kuin sitten vasta oli mennyt niin kuin vuosia. Tai se pari vuotta. Ja ihan kun meillä on niin kuin 8 niin sanottua ammatillista tasokoulutusta plus sitten kaikki niin kuin ravitsemus ja mielenterveys ja kaikki tällaiset niin kuin ekstrakurssit, naisten hormonaaliset ongelmat ja kaikki tämmöiset, tai ei hormonaaliset ongelmat, vaan ylipäätään hormonaalinen toiminta, mihin on sitten niin kuin erillinen kurssi, minkä voi halutessaan käydä. Ei ole pakollinen, mutta suosittelen kaikille ylipäätään, keitä kiinnostaa aihe. Mutta niin, olin ihan 3. tason jälkeen varma, että nyt loppuu muuten Nelimarkan Jennin refleksologiopinnot tähän. Mulla oli niin hirvittävät alemmuuskompleksit ja kaikki siinä. Mä ajattelin, että musta ei koskaan ole, että mä kuulen itkua, tihrusta ja laitoin kouluttajalle viestiä, että en pysty.
en kykene enää niinku seuraaville tasoille, että musta ei ole tähän. Siis niinku, tuntuuko se, että niinku teoria oli haastavalta vai? Ei, kun mä vain ajattelin, että musta ei ole siihen. Koska mä oon vain teknisen alan ihminen, jota nyt sattuu kiinnostaa kaikki eli tällainen hyvinvointi ja terveys. Joo. Niin mä koin, että mä en ole tarpeeksi hyvä. Okei. Joo. Eli sä olit niin kuin jollain rajoittavilla uskomuksilla vai sitten tällainen niin kuralletavaan itse asiassa? Joo, mä päätin, että minusta ei ole tähän. Mutta onneksi sitten siinä hetken sitä asiaa miettiessäni, niin sitten tajusin, että ei musta olekaan siihen, jos mun täytyy olla joku muu kuin minä. Joo. Ja sitten päätin, että ei tätä nyt voi kyllä keskenkään jättää, kun on se sen verran mielenkiintoista. Joo. Tuliko sulla siinä sitten joku isompi tällainen niin kuin aha-elämys tai joku sellainen sitten sen epäilyvaiheen päätteeksi? Ei ja joo. Mä en oikein, jotain siinä vaan tapahtui, että mä vaan niin kuin ajattelin, että no katsotaan. Joo. Sä annoit itsellesi mahdollisuuden. Mä annoin mahdollisuuden, joo. Ja onneksi. Joo. Onko sulla ollut missään välissä tämmöistä mitään skeptistä ajattelua refleksologiaa kohtaan? No tähänkin on pakko sanoa sellainen tylsä vastaus, että valitettavasti ei. Koska mä oon koko elämäni uskonut kaikkeen, niin kuin, kaikkeen semmoisen, mitä ei pysty niin kuin tieteellä todistamaan. Joo. Ja semmoisen. Ja tätäkin kyllä varmaan aika pitkälle pystyisi todistamaan, jos vaan olisi kiinnostusta todistaa. Kyllä varmasti. Jo siis itse asiassa Karl Axel Lindt, joka on tuonut tämän, niin kuin tämän vyöhyketerapiamallin, eli tämän refleksologian, mitä Merikanova opettaa, niin Ruotsista, niinkin läheltä. Tämä ei siis ole sen kauempaa tämä meidän niin kuin koulutus. Niin hän oli henkilö, jolla oli semmoinen BAS-laite. Ja sillä pystyttiin katsoa ihmisen kehosta niin kuin iholta kaikkia sähkö, niin kuin, että miten sähkö kulkee ja muuta. Ja sen kautta alkoi löytyä näitä heijastepisteitä. Eli periaatteessa täysin niin kuin, todistettavaa, että siellä tapahtuu jotain, mutta koska jokainen ihminen kokee hoidon eri lailla, niin ei voida, niin kuin, ei pystytä sen nykytieteen kriteerien mukaan tekemään sellaista tutkimustulosta, joka tiedäkö vastaisi siihen, mitä tieteellä halutaan vastaukseksi saada. Joo, kyllä. Mutta siis vastaus kysymykseen, en ole koskaan ajatellut skeptisesti, koska uskon melkeinpä kaikkeen. Joo, niin kuin, kyllä. Kaikkeen hoitomuotoon olet uskonut koko aika, mutta itseä kohtaan oli se epäilys sitten siinä jossain välissä. Joo, se oli ainoastaan vaan itseen. Joo, mutta nyt sä olet ihan varma siitä, että tämä on sun juttu ja tätä tulet tekemään. Kyllä mä tästä niin paljon tykkään, että alan tykätä jopa itsestäni. Hieno kun sanoit tuosta, että se niinku psykologia kiinnosti aikaisemmin ja näin, niin ehkä se meni sitten kuitenkin ihan niin kuin oikein, että sä löysitkin vähän tämmöisen erikoisemman jutun. Mä uskon kanssa. Että mennään myös niin kuin, että hoidetaan myös sen kehon kautta. Nimenomaan kokonaisuutena. Niin. Tässä ei niin kuin erotella ihmisen mieltä ja kehoa. Ja se on mun mielestä niin kuin kaikista mielenkiintoisinta. Jossain kohtaa sanoit jotenkin hienosti, että meidän keho on tällainen vähän niin kuin meidän päiväkirja tai niin kuin ilmoitustaulu. Niin. Haluaisitko sä sitä vielä avata? Se oli niin hienosti. Jos mä osaan avata, niin totta kai. Joo, eli kaikki tuntemukset, mitä meillä on kehollisia, koska tunnet sä ihan mitä tahansa, niin sä tunnet sen aina jollain lailla kehossa. Joo. Ja aina kun sulle tulee joku kehollinen tuntemus, niin siitä jää muistijälki siihen kehoon. Ja esimerkiksi meidän selkäranka on ihan mielettömän hyvä ottamaan kaikkia mahdollisia niin kuin elämänvaiheita ja kaikkia. Se säilöö ne tonne meidän. Jääkö se sitten sinne selkäytimeen, en tiedä. Mutta niitä pystyy löytämään tuolta niiden pisteiden kautta, mitä meillä on. Meillä on tosi paljon hyviä pisteitä, niin kuin toiminnallisia pisteitä, mikä liittyy jotenkin niin kuin fyysisiin toimintoihin, mutta löytyy myös paljon sellaisia tunnepisteitä. Yksi tosi hyvä lause, mikä mä joskus yhden ystäväni kanssa puhelimessa kun puhuttiin ja sitten puhuttiin tästä, että kun on niin paljon kaikkea, justiin tämä mitä sä sanoit, että kun oikein paljon tulee sitä kuormaa, niin myös muistaa se, että kun niitä ihan sama millä hoitomuodolla tai lähteekö niin kuin sitten itse avaamaan itselleen niitä asioita, mutta aina muistaisi sen, että jos sä oot 30 vuotta juossut mettään, niin sä et päivässä kävele sieltä pois.
Eli justiin se, hoidoissakin on hauska huomata se, että kun ihminen tulee ensimmäisen kerran hoitoon, Joo. niin se keho antaa jotain viestejä. Se antaa niitä viestejä, minne se keho on valmis. Joo. Mutta se ei kerro mulle kaikkea. Niin se keho ei anna mulle kaikkea sitä informaatiota heti ekalla kerralla. Joo. Kun se avautuu pikkuhiljaa sieltä. Se vaatii, että jotain asioita otetaan sieltä ensin niin kuin käsittelyyn, jonka jälkeen, jos se on valmis luopumaan niistä, se saattaa niistä luopua. Ja sitten se saattaa antaa jonkun seuraavan. Se on vähän niin kuin pakohuone, että sun pitää ensin selvittää yksi ongelma tai niin kuin yksi haaste ja sitten sä saat aina seuraavan vihjeen seuraavaan haasteeseen. Se jatkuu koko ajan, eikä se varmaan ikinä ole valmis, koska en usko, että meillä on yhtäkään päivää, jolloin meillä ei tunteet toisi jotain muistijälkeä kehoon. Kyllä. Onko sulla ollut näihin liittyen jotakin sellaisia joko omakohtaisia kokemuksia tai asiakaskokemuksia, sellaisia, niin kuin, jotka olisi ollut jotenkin vähän niin kuin ehkä, voisiko sanoa, että läpimurtotyyppisiä, tai sellaisia, mitkä on jäänyt sulle itselle mieleen? Niin kuin, että... On. Aika paljonkin. Mä voin nyt seistä itse oman esimerkkini takana, niin mähän aloitin refleksologian niin, että ei mulla ollut mitään ongelmia. Niin kuin, ei mulla ole ollut mitään niin kuin fyysisiä vaivoja, kunnes ymmärsin, että suolistoni ei toimi niin kuin sen kuuluu. Ymmärsin, että mahalaukkuni ei toimi niin kuin sen kuuluu. Ja tiedätkö sieltä rupesi niin kuin keho antaa niitä viestejä, mitä sä opit niin kuin lukemaan. Ymmärsin yhtäkkiä, että okei, että mun mahalaukku ei välttämättä ehkä sulatakaan ruokaa niin hyvin, koska mä ressaan mahan kautta. Ja sitten yhtäkkiä sieltä nousee pintaan, että ai niin joo. Ja vaarihan joskus huusi mulle, että meillä ei syödä ennen kuin kaikki asiakkaat on syönyt ensin. Ja siis meillä oli kotileipomo. Ja siellä tuli lapsena aina käytyä koulun jälkeen ja aina. Se oli niin kuin se koko perhe elämä siinä. Niin sitten mä yhtäkkiä tajusin, että aivan, mun ongelmat syömisen suhteen tulee pitkälti sieltä. Että ei ole, niin kuin, tiedätkö, sulla ei ole periaatteessa ollut esimerkiksi lupa syödä niin, että kaikki ihmiset on siinä ympärillä tai ylipäätään edes näkee, että sä syöt, koska se on niin noloa syödä, jos joku muu ei vaikka syö. Tai se, että syöksä sitten jonkun toisen ruuat. Niin kuin, siis miten naurettava esimerkki, mutta tämmöisiä sieltä voi nousta. Ja sitten mä ymmärsin, että se on ollut se yksi uskomus, mitä mä en edes tiedostanut, enkä mä ajatellut, että se voisi vaikuttaa. Niin, sä oot lapsena sen napannut tollaan ja se on vaikuttanut sulla koko ajan. Siis mä uskon, että näin on, koska nyt kun sitä on hoidettu ja mä oon sitä mielessäni käsitellyt ja niitä pisteitä on käsitelty, niin enpä tiedä, onko sattumaa, mutta myös niin kun siis mahalaukkuni voi paremmin. Totta kai kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta se, että kyllä mä uskon, että sieltä on nyt purettu sitä kuormaa niin kuin jollakin asteella. Ei se vielä loppua, mutta... Kyllä, mutta oot saanut apua huomattavasti siihen. Kyllä. Et oliko se sillä lailla, että sä jossain niinku ressissä ja kiireessä ja kuormassa ja tälleen, niinku, sä et vaan niinku kuunnellut sun kroppaa vai? Joo, ihan varmasti. Eihän se siinä on taustalla ihan työuupumus ja burnouttia ja niinku kaikkea sellaista ihan liikaa kuormaa. Ja se, että sun hermosto käy koko ajan ylikierroksilla, kunnes sitten sä pakotat itsesi pysähtymään. Ja sitten aina niin kuin kursseillakin, kun siellä tehtiin aina, harjoiteltiin toiselle, niin pikkuhiljaa se keho alkoi, niin kuin, tiedätkö, sitä oikeasti otettiin aina pala pois kerralla. Ja vähän niin kuin alettiin sillä lailla tutkimaan. Ja tässä nyt, kun miettii, että sitä on 4 vuotta yli pikkuhiljaa tutkittu, niin se on ottanut nyt sen, että nyt ollaan jo aika pitkällä. Ja sä oot ihan vaan tällä niin kuin luontaishoidolla, refleksologialla niin kuin hoidattanut itteesi? Siis tällä hetkellä mä oon kyllä ihan ottanut myös akupunktiohoitoja. Että oon käynyt myös akupunktiossa, miten se sanotaan? Niin, just näin, Ja ennen refleksologiaa mä kävin niinku useamman vuoden hermoratahieronnassa. Että se on niinku mulla siellä pohjalla, että siitä on ollut tosi paljon hyötyä. Mutta ei ole niinku perinteistä lääketiedettä, ei ole käyttänyt tähän. No psykologilla on käynyt. Mutta kyllähän totta kai varmasti sekin on auttanut, että sieltä on niinku
se oli sellainen niin kuin periaatteessa lyhyt terapia, että Joo. siinä käytiin 20 kertaa. Joo. Että kyllä siinä nyt jotain asioita saa auki. Mm-hmm. Mutta kyllä muutamalla viimeisellä kerralla alkoi niin kuin tuntua siltä, että no enpä mä oikein tiedä mistä me juteltais. Tai niin kuin sillä lailla, että ei ollut enää mitään sanottavaa. Joo. Mutta se on ollut niin kuin mulla tukena. Mutta Kyllä. ei ole varsinaista niin kuin... Ei ole nappia naamaan ja tällä kuntoon. Ei, sitä ei ole, kun ei ole ollut ongelmia. Ei, mutta niin kuin, ei ole tarvinnut sillä lailla niin kuin varsinaista lääketiedettä. Mutta kyllä mä aina asiakkaille ja kaikille sanon, että jos jotakin on, niin on todella hyvä, että ensin tutkitaan niin kuin verikokeet ja kaikki sellaiset, jos epäilee, että on joku niin kuin kehos, joku on, niin kuin semmoinen ongelma. Että se tarvii myös niin kuin sen, että tiedetään, mistä ne ongelmat mahdollisesti tulee. Että jos sieltä selviää verikokeiden puolesta, että no joo, että täällä on nyt puutosta täällä kohtaa, niin sitten lähdetään niin kuin sitä elvyttää. Ja sitten refleksologia tukee sitä kehoa, jotta se niin kuin keho pystyy käymään sitä muutosprosessia ja niin kuin elpymään sitten myös lääketieteen. Että se, mitä mä niin kuin enemmän toivoisin, että voitaisiin niin kuin kulkea käsikädessä. Että olisi niin sanottu niin kuin peruslääketiede siinä. Ja sitten olisi luontaishoidot, koska ne tukee niin hyvin toisiaan. Toinen ylläpitää hyvinvointia ja sitä niin kuin periaatteessa terveydentilaa, voiko niin sanoa. No, toinen tukee hyvinvointia ja sitten taas toisella parannetaan oireita. Että lääketiede keskittyy siihen, että parannetaan, jos siellä on jotain parannettavaa, ja luontaishoidot keskittyy siihen, että ylläpidetään sitä hyvinvointia niin paljon kuin pystytään. Joo. Että niin kuin, ei mun mielestä niin kuin pitäisi joutua siihen tilanteeseen, että olisi niin sanottu vaihtoehto. Joo. Että jompi kumpi. Että valitte kumpi. Joo, kyllä. Joo. Mitenkäs sä oot jonkun verran lähtenyt myös yhdistelemään näitä hoitoja? Joo, ainakin... niin omia hoitoja. En niin. En lääketieteellisiä hoitoja. Ei, joo. Joo, mutta esimerkiksi mun äiti kertoi, että oli ollut sulla tuossa kuossahoidossa. Joo. Ja oli kuulemma ollut aika semmoinen leijuva kokemus. Niin, joo. Mitä ihmeitä sä teet siinä? Käytän kuossalastaa. Oikeastaan nyt mitään, siis varsinaisesti mitään ihmeitä. Että kuossa on siinä mielessä mukava, että kun justiin sanoit, että yhdistämään niitä hoitoja, niin se, että kun meillä löytyy refleksologisia karttoja myös kasvoista, niin silloin kun esimerkiksi hoidetaan vaikka kulmakarvojen aluetta kuossalla, niin sillähän niin kuin periaatteessa nostetaan katsetta, koska rentoutetaan niitä lihaksia, jolloin silmät näyttää niin kuin avaremmilta ja ne kulmat pikkusen nousee, koska se lihas rentoutuu. Mutta samalla me vaikutetaan refleksologian kautta hartioihin. Eli kulmakarvoilta me pystytään vaikuttamaan niin kuin tähän hartialinjaan ja rentouttaa samalla myös hartiat. Jotenka en usko, että ihminen, joka tulee kasvokuossaan, saa pelkän kasvokuossan, vaan uskon, että se menee kyllä myös heijasteita pitkin koko keho. Joo, näin taisi ainakin mun äidin tapauksessa käydä, kun hän uskoo levitoineen ja saisi sen koko hoidon ajan. Niin paljon mahdollista jo. Hän oli kyllä tukevasti hoitopöydällä koko ajan, mutta... Joo, mutta niin valtavia vaikutuksia. Onko sulla muita niin kuin, yhdistelmiä tässä refleksologiassa kuin tuo kuossa? No mä oon käyttänyt aika ajoin myös äänirautaa. Joo. Eli ääniraudan idea on vähän sama kuin äänimalja. Eli se värähtelee ja se värähtely menee kehon joka soluun ja sitten se saa niinku sitä nestettä liikkeelle. Eli sitä on tehnyt myös. Painetaan päälle ja sitten laitetaan keholle tiettyyn osaan, mitä sitten halutaan. Ääniraudassa, minkä mä oon oppinut, siinä käytetään periaatteessa meridiaaneja hyväksi. Mutta koska mä en ole perehtynyt tähän kiinalaiseen lääketieteeseen ja ne meridiaanit on mulle niin kuin tosi semmoinen outo käsite, koska en ole perehtynyt, niin mä käytän äänirautoja myös niin kuin heijasteiden kautta. Eli keskityn enemmän siihen, että jos mä tiedän, että tässä on niskan heijaste, niin mä saatan laittaa sen ääniraudan siihen heijasteeseen, jos asiakas haluaa, että sitä käytetään. En koskaan käytä kysymättä, että voiko käyttää, koska äänirautakaan ei välttämättä sovi kaikille. Niin, mutta se on kyllä tosi lempeä, että kyllä se sopii, jos ei ole raskaana tai sydämen tahdistinta tai sitten niin kuin jotain sellaisia tiettyjä niin kuin vasteita sille. Mutta
silloin kun sen ääniraudan laittaa esimerkiksi siihen niskan heijasteeseen, niin mä oon ihan 100% varma, että se toimii samalla idealla kuin se, että mä painaisin sitä kohtaa. Kyllä, ja senhän tuntee ihan sen värähtelyn Joo, siinä. Että... se tuntuu ihan sitten kyllä, jos sen laittaa vaikka selkärankaan, niin se kyllä menee sitten sitä rankaa pitkin koko kehoon, että kyllä sen tuntee. Onko vielä monta kurssia, mihinkä voisit mennä? Niitä tulee koko ajan lisää. Meillä on tosi paljon, niin kuin, Medicanova tekee tosi paljon täydennyskursseja. Justiin nytkin oli joku seminaari, mihin en valitettavasti kyllä pystynyt ilmoittautua, mutta esimerkiksi oli seminaari, missä käsiteltiin aivoja sekä suolistoa. Kaikista siisteintä on mun mielestä se, että refleksologia ei ole ikinä valmis. Toi on niin iso palapeli niin kuin kasattavaksi, että en tiedä kauanko menee, että löytää reunapala. Mikä on kehon tärkein refleksivyöhyke? Voiko määrittää jotain tiettyä tai ehkä joku semmoinen yleinen, mikä toimii monella tai... On. Joo. Jalkaterät. Joo. Jalkaterät on meidän ihan oikeasti se perusta, mikä täytyy saada niin kuin kuntoon. Joo. Että korvat on sellaiset, mitkä ei kaikilla välttämättä ole edes aktiivisia. Eli ei voida sanoa, voidaan hoitaa, mutta ei voida tietää, että ottaako se niin kuin sillä lailla hoitoa vastaan. Voi olla, että ottaakin, vaikka ei se antaisi mitään merkkejäkään siitä. Mutta jalkaterät on kyllä kaikista tärkein. Refleksologiahan käytetään paljon vauvojen hoidossa. Joo. Ja sullekin on ollut tällaisia kursseja ja olet siihen kouluttautunut. Joo. Joo, kertoisitko se siitä vielä jotakin? No nehän on aivan tosi niin kuin, palkitsevia, voisi sanoa, koska sä näet heti siitä vauvasta, kun se vauva laitetaan, missä sitten ikänä tasolla tehdäänkään, tehdäänkö lattialla vai missä tehdään hoitoa. Niin se saattaa olla hyvinkin kippura se koko homma ja pää saattaa olla kääntynyt aina jompaan kumpaan suuntaan, niin kuin huomataan se, että siellä on niitä kireyksiä. Niin sitten kun lähdetään täysin vauvan ehdoilla, niin kuin pikkuhiljaa avaamaan niitä kaikkia, käsitellään heijasteita ja niin kuin niitä lihaksia ja kaikkia, mitä nyt ollaan opittu. Niin... Tiedätkö sä muuten sen homman siinä niin kuin ihan niin kuin täysin itsenäisesti vai onko sulla äiti tai vanhempi siinä niin kuin mukana tekemässä sitä vai? Ihan itse teen hoidon, että annan aina kyllä sitten niin kuin vinkkejä, tai niin kuin siis hoidon jälkeen, mitä voi kotona tehdä, niin vinkkejä, mutta itse teen aina niin kuin hoidon siinä hetkessä. Joo, kyllä. Ja sitten se on ihana hoidon lopulla monesti huomata, kun se vauva voikin olla paljon niin kuin avoimemmin siinä. Et ne on, niin kuin, vauvat ja lapset on tosi niin kuin semmosia, niistä huomaa sen hoitovasteen melkeinpä heti. Totta kai löytää, niin kuin, siis aikuisistakin huomaa sen rentoutumisen ja sen kaiken. Mutta sitten kun vauvat on niin jotenkin... Ei ole niitä vuosikymmenten blokkeja ja kaikkia siellä. Nimenomaan, just näin. Ei ole semmoista, että pitää niin kuin, tehdä haaste kerrallaan, että löytää aina seuraavan vinkin, vaan se on vaan siinä se. Sitten hei tämä. Pitäisikö refleksologiaa sun mielestä integroida enemmän tuohon perinteiseen terveydenhuoltojärjestelmään? No tämä on vähän se, mistä jo puhuttiinkin, että mun mielestä on niin kuin, olisi tosi kiva, että ei tarvisi niin kuin, tehdä sitä valintaa. Ja se, että voitaisiin avoimemmin myös... Niin kuin... Ja miksi tämä on ylipäänsä jossain kohtaa niin kuin eriytynyt sillä lailla, että miksei ne kulkenut käsi kädessä? Niin... Joo, se on vähän sama juttu kuin apteekeilla on ollut joskus silloin 1800-luvulla kaikilla apteekeilla oma yrttipuutarha. Okei. Tiesit? Joo. Niin silloin on tehty niin, että apteekit on periaatteessa tehnyt lääkkeensä itse omista yrteistä, mitä on löytynyt sieltä puutarhasta. Että missä kohtaa on päätetty, että mikä hoito on ns. Niin kuin kelvollinen ja mikä ei. Että kyllä. Vähän niin kuin unohdettu se, että luontaishoidoilla ei pyritä parantamaan, vaan pyritään ylläpitämään sitä terveyttä, tai niin kuin sitä, terveyttä, hyvinvointia. Ei ole mitään sellaista, minkä kanssa refleksologiaa ei voitaisi yhdistää. Niin kuin siis sillä lailla, koska se, että jos sulla on joku akuutti tarve, totta kai siis jos sulla on ollut esimerkiksi just joku leikkaus tai joku muu, niin silloinhan refleksologiaa ei voi niinku
ei tehdä sen takia, koska se itse leikkaus on keholle jo niin kova prosessi, Joo. että sen täytyy antaa palautua siitä niin kuin sillä lailla rauhassa, että ei voida laittaa sinne heti, tiedätkö, jotain sellaista, että se keho joutuu sitten työstää vanhat jutut sieltä pois ja sitten niin kuin, ja muutenkin. Hirveästi päällekkäistä Niin. sellaista. Joo, koska se on keholle liikaa. Mitenkäs jos ihminen ei ole vielä niin tutustunut tähän refleksologiaan, Joo. niin onko jotain sellaista, että miten hän voisi sitten itse vaikka testata tällaisia hoitoja kotona tai miten kannattaisi lähteä sitten asiaa lähestymään? No, suosittelen ihan vaan menemään refleksologille. Se on kaikista helpoin, koska se, että vaikka mä paljon annankin ihmisille itsehoitovinkkejä, niin se on aina ihan eri, kun sä yrität itse tehdä, kuin se, että joku toinen tekee. Koska silloin, kun sä teet itse, niin sun keho ei pääse rentoutumaan samalla tavalla kuin se, että joku toinen tekee sen. Koska silloin sun ei tarvitse miettiä yhtään mitään. Niin kuin ymmärrät varmaan, mitä niin kuin sillä lailla tarkoitan. Voi myös kysyä, että onko mahdollisesti oman paikkakunnan refleksologi, joka pystyisi tekemään sellaisen lyhyemmän hoidon, mikä olisi vähän niin kuin semmoinen tutustumiskäynti. Joo. Mulla on 30 minuutin tutustumiskäynti vyöhyketerapia, jolloin sä pystyt katsoa, että no miltä se ylipäätään tuntuu. Voisiko se olla semmoinen, että no tässähän olisi kiva olla toinenkin puoli tuntia. Jotenka se on aika niin kuin sillain helppo kokeilu. Joo, kyllä. Ja eikö se aika lailla niin kuin personoi nämä hoidot vai mennäänkö joskus jonkun tietyn kaavan mukaan vai onko se aina niin kuin tapauskohtainen, että mitä tehdään? Aina tapauskohtainen. Ikinä ei voi, niin kuin, jos et sä tiedä asiakkaan niin kuin haasteita ennen kuin se tulee hoitoon, niin sä et koskaan voi suunnitella, koska aina joka päivä on erilainen. Niin se, että jos sulla on tänään niskat kipeät, niin miksi mä hoitaisin sun suolistoa? Aivan. Niin. Kyllä. Koska se, että ei voi ikinä tietää, minkälainen päivä sulla on ollut tänään. Niin silloin alkuhaastattelu tehdään aina ennen hoitoa. Yleensä mä lillutan asiakkaan jalat jalkakylvyssä aikaan ja sitten tehdään semmoinen haastattelu, että no miltä susta tuntuu tänään ja onko ollut jumeja ja onko ollut haasteita ja muita. Niin se lähtee se hoitopolku kehittymään periaatteessa siinä hetkessä. Onko tuossa niinku kuinka paljon sitten eroja, jos sulla niinku sama asiakaskin käy, niin voiko hän olla sitten niinku eri kerroilla kuinka niinku, että kroppa käyttäytyykin ihan eri tavalla ja tällaista, että siinä on niinku... Kyllä. Ja monesti onkin. Mulla on parhaimmillaan niin, että tämän koko 4 vuoden ajan mulla on käynyt niinku samoja henkilöitä. Yksikään hoito meillä ei ole ollut samanlainen. Jalkaterästä löytyy esimerkiksi semmoinen kuin aikajana, mihin periaatteessa joka ikinen sun elinvuosi pystytään katsoa sieltä niin kuin elinvuosien ajan. Et jos sulla on tapahtunut vaikka joku tosi iso elämänmuutos tai joku iso niin kuin traumaattinen tapahtuma, niin se löydetään se piste sieltä niin kuin kipiänä. Ja se, että kuinka äkkiä se keho suostuu sen niin kuin sieltä näyttämään, niin se saattaa vaatia monta hoitoa. Että me vaan käsitellään sitä selkärankaa ja sitten yhtäkkiä se onkin ihan älyttömän kipiä. Mulla meni 3 vuotta. Vaikka ei mulla ollut mitään ongelmia. Mutta niinku justiin se, että se alkaa sieltä, kun se keho on valmis. Niin esimerkiksi tämmöiset aikajanajutut, niin ne ei ole ollenkaan niinku alkuhoitojen juttuja. Ainakaan mun hoidoissa. Toi kuulostaa ihan niin kuin se menisi aivan niin kuin traumatyöskentelyn puolelle. Niin se varmaan ehkä meneekin. Jos puhutaan traumaterapiasta, niin munhan pitäisi olla niin kuin jonkinnäköinen koulutettu traumaterapeutti, jotta mä kykenisin tekemään traumaperäistä työtä. Tai niin kuin tiedätkö, kyllä, että siinä pitäisi ottaa se henkinen puoli sit mukaan siihen. Ja mulla ei ole siihen niin kuin työkaluja ollenkaan. Jolloin se, että mä pelkästään tiedän, että se aikajana on siellä ja asiakkaan kanssa käydään se läpi, että jos on joku sellainen asia, mikä on niin kuin tapahtunut tietyn ikäisenä, niin me voidaan etsiä se kipiä paikka sieltä. Mutta se, että silloin on tosi hyvä, jos esimerkiksi käy lyhytterapiassa ja sieltä alkaa tulla tämmöisiä, niin tässä olisi oikein niin kuin tosi hyvä keino siihen, että ne pystyisi yhdistämään. Että jos ihminen käy lyhytterapiassa ja me on keskusteltu siitä tosi paljon ja sieltä alkaa tulla hoitojen jälkeen semmoisia vinkkejä niin kuin kehosta, että hei, täällä olisi nyt jotain, mikä ehkä kaipaisi huomiota, niin silloin se voidaan ottaa se asia puheeksi.
Joo, mutta että jos ihminen käy jo valmiiksi tai on suunnitteilla, että menee jonkinlaiseen terapiaan, niin kannattaisi sitten ottaa tämä siihen rinnalle tavallaan, että saisi sen kokonaisvaltaisen hoitokokemuksen. Kyllä se, se, että jos sä purat sun mielestä asioita, niin tosi inhottava sanoa näin, että vaikka se helpottaa, kun sä purat ne mielestä, niin ne ei välttämättä kuitenkaan poistu kehosta. Joo. Niin se, että molemmat tarvii eri työkaluja, niin mieli kuin keho. Kyllä. Ja sitten taas, jos sä käyt refleksologilla, niin se ei välttämättä poista sun mielestä niitä asioita. Niin. Että se, että sä saisit sen niin kuin tasapainon siihen. Kyllä. Käykö sulla minkälaisia asiakkaita, niin kuin, että mitkä on ehkä ne niin kuin yleisimmät ongelmat? Uupuneet nuoret naiset. Joo. Se on tosi yleistä. Joo. Juuri se, että hermosto käy vähän niin kuin ylikierroksilla. Meidät koko ajan ajetaan vaan suorittamaan. Totta kai sitten kaikki niskavaivat ja niin kuin kaikki sellaiset tuki- ja liikuntaelijutut. Mutta kosketushoidosta puhutaan, kun puhutaan niin kuin hoitomuotona. Niin koko ajan ollaan niin kuin periaatteessa asiakkaassa kiinni. Että Joo. Se on kyllä varmasti niin kuin tosi tärkeä elementtinäkin se kosketus, että siitä varmaan tänä päivänä voi olla ihmisillä aika kova vajausta. Ja sitten kun miettii etenkin niitä vauvoja ja lapsia, että kuinka paljon se lähentää sitä suhdetta ja mitä se tekee niin kuin heidän kasvulle, niin se on varmasti tosi arvokasta. Joo. On myös se, että kun raskausaikana niin kuin äidit käy hoidettavana, niin myös niin raskausaikana voi tulla hoitoon. Voi, totta kai voi. Ihan ensimmäisten viikkojen aikana nyt ei välttämättä niin kuin ensisijaisesti kannata lähteä. Mutta jos lähtee, niin sitten se pitää kyllä se hoito tosi paljon räätälöidä sen mukaan. Ja täytyy tehdä, tai siis täytyy tietää mitä tekee, kun on raskaana oleva henkilö, joka tulee hoitoon. Ja siihenkin on eri kurssit sitten, niin kuin, mitkä on mahdollista käydä. Mutta niin, eli on huomattu siis se, että mä unohdin jo hetkeksi, että mitä mä olin sanomassa. Mutta siis se, että kun äiti käy raskausaikana hoidettavana, niin on myös niin kuin, huomattu se, että se saattaa jollain asteikolla jo lähentää niin kuin sitä vauvan ja äidin suhdetta myös. Okei. Joo, ja tottahan se vauvahan kopioi sua. Niin, kyllä. Niin kuin siinä raskausaikana. Onko sulla ollut paljon tällaisia asiakkaita? Mulla on ollut ihanan paljon raskausasiakkaita. He varmaan jää sit sellaisiksi, että tulee sitten vauvan kanssa myöhemmin. No, niitäkin kyllä on. Se vinkki, että jos sulle tulee yhtäkkiä joku tarve, että tästä täytyy hieroa, niin ihan sama mitä siinä on, tai yhtään sen ajattelematta, niin anna palaa vaan. Koska se, että myös keho saattaa hyvinkin intuitiivisesti viedä, niin että jos niin kuin, tulee tarve vaikka yhtäkkiä painaa niin kuin tästä, et en tiedä miksi, niin ei muuta kuin antaa palaa vaan. Siinä on joku juttu. Niin sä et varmaan voi tehdäkään mitään ajattelematta noita pisteitä. En voi. En voi. Joo, kyllä. Se on ihan täysin tosi. Ja kielestä löytyy suolisto. Okei. Joo, kieli kertoo myös tosi paljon. Ja joka ikinen hammaskin kertoo. Joo. Okei. Esimerkiksi kämmenestä löytyy ylähampaat. Mutta siis silloin ennen vanhaan, kun vyöhyketerapia löydettiin ja siitä alkaisi tulla niinku sellaista, niin nehän on, tiedätkö, esimerkiksi puuduttanut painamalla sen kyseisen kohdan heijastetta. Kyllä. Mä en menisi kyllä välttämättä hammaslääkäriin, riippuen toki mitä tehdään, mutta niin kuin, en tiedä uskaltaisinko mennä pelkästään ajatuksella, että painan kyseisen hampaan heijastetta ja kipu helpottuu. Niin. Ehkä pitää kokeilla. Joo, kyllähän ihmisiä käy paljon, että ne ei huolista puudutetta, niin voisivat ottaa kokeiluun kyllä sitten. Ei olekaan välttämättä huono, koska vaikka refleksologia auttaakin niin kuin kehoa palautumaan ja niin kuin antaa sille keholle niitä työkaluja, jotta se voi niin kuin palauttaa itseään, niin sekin on kuitenkin keholle työtä. Se keho joutuu koko ajan siinä niin kuin aktivoida periaatteessa jotain. Oliko se sitten, että tuleeko siitä palautumisestakin sitten suorittamista? Aivan. Jos sitä niin kuin aktivoidaan koko ajan. Joo, kyllä. Ja nyt sulla on tässä Seinäjoella tämä hoitola. Joo, kyllä. Tässäkin. Uusi hoitola. Täällä on kaikenlaista. Kyllä. Vaikka nyt puhuttiin, että se oli se äänirauta oli siinä
yhtenä, mutta sulla on ainakin niinku myynnissä täällä. Joo. Siellä on kasvoteippejä ja Kyllä. ihania koruja. Joo. Ja sitten täällä voi näköjään hoidon lomassa niin opiskella näitä karttoja. Ja kyllä, joo, täältä löytyy vähän karttojakin. Tutkia, että mitä täällä Niitä. tehdään. Kyllä, joo. Mhm. Ja kaikenlaista muuta rekvisiittaa. Joo, ystäväni Pia Ylöjärveltä, Piuketsjoni, Joo. tekee koruja. Mulla on tässä mukavia settejä myynnissä ja sitten siinä on myös Pian maahantuontikoruja Ainontai, sen Joo. nimisiä koruja ja sitten sieltä löytyy Face Imagein noita kasvoteippejä, Joo. mikä sitten taas rentouttaa kasvojen lihaksia, mikä saattaa tehdä sen, että voi vaikka hävitä jotain ryppyjä. Joo. Mä laitan aina kuvassa asiakkaille niistä niin kuin kaupan päällisiä just sen takia, että kun kuvassassa, jos siellä on vaikka purentalihakset on tosi yleinen, niin se, että kun sieltä löytyy kipeät purentalihakset, niin sitten kun me on käsitelty kuassan ja vyöhykkeiden kautta sitä, niin kasvoteipit on tosi hyvä niin kuin jatkamaan sitä hoitoa, jotta voi yöksi laittaa niin, että se lihas rentoutuu vielä lisää. Joo. Ja sitten sulla on jotain Frantzilan hoitotuotteita Kyllä. täällä. Mä käytän tällä hetkellä Frantzilan tuotteita niin kuin kuassahoidoissa ja sitten vyöhykkeissä käytän kipuöljyä. Ehkä meillä sitten oli kaikki tässä tällä kertaa. Ehkä. Tosiaan lisäkysymyksiä laittakaa ihmeessä Jennille ja tietoja laitan sitten tuonne. Palas lisää, mistä pääsette tutkiskelemaan ja varaamaan hoitoaikoja. Kiitos. Kiitoksia sinulle. No joo, siinä oli keskustelut tältä kertaa. Ihana kun katsoit videon. Laitahan kanava seurantaan ja muista tykätä. Mä laitan tonne lisätietoihin vielä kaikkea linkkejä, yleishyödyllisiä. Pääset tutustumaan lisää refleksologiaan ja varaileen Jennille aikoja ja tutustua meidän tileihin ja muuta. Niin käypä sieltä sitten kurkkailemassa. Ja jos tulee jotakin kysyttävää mieleen, niin pistähän tulemaan. Me voidaan niihin Jennin kanssa sitten pureutua myöhemmin ja mahdollisesti tehdä jotain lisätuotantoa sitten. Joo, katsotaan mitä tulevaisuus tuo ja näkyillään sitten. Nautihan vuoden ajasta.